Tervehdys kaikille käsityön ystäville ja erityinen kiitos kaikille noin 50 käsityötaiturille, jotka ovat tänä talvena osallistuneet Tervareitin käsityökilpailuun. Meillähän oli viime talvena oli villasukkakisa, johon saatiin noin 70 paria villasukkia ja silloinkin palkittiin parhaimpia taideteoksia kolmessa eri kategoriassa, kuten myöskin tänä talvena. Eli viime vuonna villasukkakisan jälkeen, mikä oli suuri menestys, niin mietittiin, että mikä olisi seuraava käsityökisa, mikä voitaisiin laittaa käyntiin ja mikä se muu voisi olla kuin lapasten ja vanttuiden ja sormikkaiden kutomiskisa. Ja kuten näette, niin jälleen kerran olemme saaneet valtavasti kilpailuun mukaan ehdokkaita. Ja kuten viime vuonnakin oli kolme kategoriaa, jossa palkittiin voittajia, samoin on tässä kisassa. Eli ensimmäinen kategoria, missä valitaan voittaja, on sormikkaat ja kynsikkäät. Toinen kategoria on persoonalliset lapaset ja kolmas on perinteiset lapaset. Meillä on tämän vantuskisan raati kokoontunut ja meillä oli päätuomarina tekstiilityön lehtori Muhoksen yläkoulutta Vuokko Jokilehto, joka on hetki sitten valinnut jokaisen kategorian voittajat ja kärkikolmikot, jotka kohta teille esittelen. Ja siitä syystä, kun viimekin vuonna esiteltiin kaikki villasukat tämmöisellä videolla ja se sai valtavasti hyvää palautetta, niin ajateltiin, että esitellään nyt sitten myös nämä lapaset ja sormikkaat, koska jokainen näistä taideteoksista on ansainnut hetkensä julkisuudessa ja huomion kohteena. Lähdetään ensimmäisenä liikkeelle tästä meidän sormikaskisasta. Eli tässä on tällainen pienempi pino, eli enemmän tuli perinteisiä lapasia, mutta jonkin verran tuli myös sormikkaita ja kynsikkäitä. Ja täällä on esimerkiksi kilpailuun osallistuttu tämmöisillä upeilla valkoisilla, todella lämpimillä sormikkailla, jotka on kutonut Terttu Kämäräinen Muhokselta. Tällä kertaa ei voitto tullut näillä, mutta tuomaristo kyllä ihasteli näitä, kuten kaikkia muitakin tähän kisaan lähetettyjä käsitöitä. Tässä on myös Tertun kutoomat räpikkäät. Eli tässä on sitten kynsikkäät ilman noita sormiosia. Sitten taisi olla samalta tekijältä myös kahdet tässä sormikas kautta kynsikäs kategoriassa. Eli kuten näette, niin tyyli on myös samanlainen molemmissa. Toisissa on sormille lämmikkeet ja toiset on sitten kynsikäs mallia. Nämä kynsikkäät kudoin lahjaksi ajokortin saaneelle nuorelle. Mahtavaa, Anneli Karppinen. Eli tosiaan pysyy sitten kädet ratissa kiinni, kun niissä on nuo sormiosat pois. Ja tässä on kanssa, että ei näppejä palele, kun nämä pistää käteensä, Anneli Karppinen. Todella kauniita, nämä on tämmöistä oikein pehmeästä langasta pudottu. Sitten vielä täällä kynsikäs-sarjassa on tämmöiset, nämä on todella kauniit, seilanpa käteen. Tämä ei ole aivan perinteinen kynsikäs, vaan täällä on tuota noin niin aukko kaikille neljälle sormelle plus sitten peukalolle ja tehty tämmöisellä tuota noin niin, kuvioneuleella. Tykkään syksyllä pitää nahkahanskoja, mutta ne on välillä vähän kylmän tuntoiset. Teinpä sitten kynsikkäät hanskojen päälle käsiä lämmittämään. Sinikka Backman. Ja nämä on Utajärveltä. Tässä on kyllä hauska idea. Idea voi pistää tosiaan toisten tai vaikka lapastenkin päälle sitten vielä lämmikkeeksi. Sitten vielä tässä kynsikäskisassa oli tämmöiset erittäin persoonalliset tämmöiset kukkakuvioiset taideteokset. Olen ideoinut tämän kämmekkään mallin jo vuonna 2015. Malli pohjautuu netistä löytyvään kuusikulmaiseen Afrikan kukka tilkun mukaan yhdistettynä. Soile Kamsula Muhos. Soile oli viime vuonna yksi meidän villasukkakisan voittajista, niin tässä on sitten Soilen taideteos tähän kilpailuun. Näille ei valitettavasti nyt voitto irronnut, mutta näitä kyllä tuomaristo ihaili, kuten kaikkia kudelmia. Tässä on sitten hyvin persoonalliset myös tähän kynsikäsmalliin Vuokko kiinnitti erityisesti huomiota heti, kun arviointia aloitettiin. Eli hän heti huomasi, että täällä on itse värjättyä lankaa ja että tämä ei myöskään ole teollista lankaa, mistä nämä on kudottu. Ja hän oli ihan oikeassa. Eli nämä on kutonut tähän kilpailuun meille Aili Perttunen Utajärveltä. Lapsen lapselle pojan pojalle itse kehräämästäni langasta. Kalvososa sipulin kuorilla värjätystä lankasta.
Elikkä tämän tosiaan heti päätuomari huomasi, että tässä on sitä persoonallisuutta myös mukana. Ja todella lämpimä. Siinä oli meidän hansikas ja kynsikäs kategorian osallistujat, kaikki muut paitsi voittajat, eli kärkikolmikko. Hieman rumpujen pärinää. Täällä on meidän tuomarin valitsema finaalikolmikko ja kolmannelle sijalle tässä kategoriassa tulivat tämmöiset kynsikkäät. Harmaata ja valkoista. Ja tarina kertoo. Säpikkäät on tehnyt Anna Nilosaari Muhos. Eli nämä tulivat kolmannelle sijalle tässä kategoriassa. Miehen käteen sopivat ja erittäin lämpimät ja taidokkaasti tehty tänne nämä reunat ja kaikki. Ja myöskin tämä peukalo-osa kiilana. Sitten toiselle sijalle tässä kategoriassa tulivat tällaiset todella kauniit naiselliset kynsikkäät. Ja luetaanpas näiden tarina. Täällä onkin hieman pitemmästi tarina. Tää ihan kokeilla käteen näitä. Nämä on niin kauniit kyllä, että näissä on myös tämmöistä pitsikuviota täällä varressa. Elikkä nämä on kutonut Tiina Huoltari Vaalasta. Hän oli myös viime vuonna villasukkakisan yksi voittaja. Hei, osallistun Tervareitin lapaskilpailun kolmanteen sarjaan näillä kynsikkäillä. Mallin nimi on Talvinen leikki. Sain idean malliin Maija Kolsimäkelän Täkänästä nimeltä Kesäinen leikki. Täkänä on tietääkseni 1940-luvun alusta ja se on kulkeutunut kotiimme mieheni suvun puolelta. Pidän seinävaatteen iloisuudesta ja epäsymmetrisyydestä. Vihreä väri on raikas vielä 8 vuosikymmenen jälkeenkin. Saman vallattoman kasvimaailman halusin viedä näihin kynsikkäisiin, mutta talveen valitsin toisenlaiset värit. Täällä on itse asiassa Tiinalla sitten vielä kuva tästä täkänästä. Eli täkänä on tällainen seinävaate, mikä on käännettävissä oleva. Tämä on sitten vielä mallikuva. Eli nämä tosiaan tulivat nyt toiselle sijalle tässä kynsikäs-sarjassa ja tosiaan näidenkin kohdalla päätuomari arvosti kyllä tätä niin kuin erittäin tasaista kädenjälkeä, just tätä hentoa värimaailmaa ja myöskin niin kuin tätä naisellisuutta ja tämmöistä herkkyyttä, mitä näihin on sitten saatu mukaan. Eli todella taitavasti tehdyt. Ja sitten tämän kategorian voittajat ovat tässä. Tämmöiset harmaat sormikkaat, ehkä vähän suurempaan käteen entä minun käteen, mutta hyvin mahtuu minullekin ja luetaan tässä tarina. Nämä on kutonut Vappu Vaara Tikkakoskelta. Neovius Oy on järjestänyt vuonna 1948 kilpailun kirjoneules sormikkainen sommittelussa. Anoppini jäämistöstä olen saanut kirjasen, jossa ovat ohjeet tuon kilpailun parhaista ja lunastetuista malleista. Sormikkaat tein suomussalmelaisen Aino Kivijärven tähtimallin mukaan harmaalla ja mustalla. Etusormeen ja peukaloon tein kuitenkin aukot, jotta kännykän käyttö onnistuisi. Vanha malli ja uudet tarpeet. Eli tosiaan päätuomarikin kiinnitti huomiota näissä sormikkaissa nimenomaan siihen, että täällä on tosiaan kännykän käyttöä varten kudottu tällaiset aukot myös täällä peukalolle. Eli sitä nykyaikaa on tässä. Sitten tässä on myös tätä perinnettä ja tässä on myöskin hyvin taitavasti tehty kiilapeukalo. Ja sitten myöskin tuomari kiinnitti huomiota siihen, että täällä on esimerkiksi tänne sormikkaiden päihin vielä kirjoittu kuvioita. Eli on vaatinut kyllä viitseliäisyyttä näiden kutominen, että on kaikki kuviot ja koristeet saatu mukaan. Eli tässä on tosiaan Vappu Vaaran kutomat sormikkaat, jotka voitti sitten tämän meidän sormikas ja kynsikäs sarjan. Onnea Vapulle oikein paljon. Ja Vappu osallistui myös viime vuonna meidän villasukkakisaan ja on itse asiassa mukana myös näissä muissa kategoriassa sitten. Mutta oikein paljon onnea Vapulle. Sitten seuraavaksi voitaisiin katsoa persoonallisia lapasia. Eli ne on tässä omassa pinossaan. Ja otetaanpa tästä ensin. Tässä taisi olla samalta tekijältä kahdet lapaset. Pitääkö minun täältä näyttää? Eli täällä on tämmöinen hillakuvioinen. Ja sitten on myöskin toinen tämmöinen erittäin persoonalliseen tyyliin tehty varsi
ja myöskin värimaailma on omanlaisensa. Luetapas, mitä näistä kerrotaan. Hei, osallistun näillä lapasilla kilpailuun persoonalliset lapaset sarjassa. Valkoiset hillalapaset, malli on suunniteltu Ranuan hillapitäjän 100-vuotisjuhlavuoden kunniaksi, eli vuonna 2017. Muutamat olen jo aiemmin kutonut. Sitten nämä toiset. Nukitetut lapaset, malli on yhdestä vanhasta kirjasta. Äitini kutoi minulle sellaiset, kun olin lapsi. Lämpimät olivat. Nyt olen sitten itse kutonut niitä lapasia myös. Ja Liisa Viitanen on nämä Oulusta meille lähettänyt. Ja nämä on tosiaan täältä sisältä, niin täällä on tosiaan nämä langat tälleen hauskasti, niin nämä on tosi lämpimät, mukavan tuntuiset kädessä. Työntää niin tämä on semmoinen, työntää lapasin käteen, niin täällä tuntuu semmoinen pehmyt ja lämmin täällä sisällä. Todella kauniit molemmat lapaset. Kiitos Liisa näistä. Sitten persoonalliset kategoria jatkuu. Eli tässä on tämmöistä vähän erikoisella tekniikalla tehdyt. Nyt en muista tämän tekniikan nimeä, meille kyllä päätuomari tämän kertoi, Vuokko. Tämä on tämmöistä vähän niin kuin neljöistä koottu. Eli nämä on kutonut kisaan Maritta Heikkinen Puolangalta. Koko pikku ikä on tullut kudottua milloin mitäkin. Tämä on myös kokeilu vuosien takaa, kun piti saada haastetta neulomiseen. Todella haastavaa oli ja en ole nähnyt kenelläkään tämän mallisia vanttuja. Joo, nämä on kyllä persoonalliset. Meillä tuomari Vuokko oli tätä tyyliä, tätä mallia nähnyt. Mutta sanoi juuri, kuvasi kyllä, että tässä tehdään tavallaan neliöinä, aina nostetaan täältä sitten silmukoita ja lähdetään jatkamaan tätä kuviota, mutta sen tarkemmin en kyllä tekniikkaa osaa valitettavasti kertoa, koska tämä on itselleni hieman uusi tyyli, mutta nämä on kyllä persoonalliset ja todella kauniit. Kiitos näistä Maritalle, kun lähetit tähän kilpailuun. Sitten täällä on seuraavat, Kivimäen Tiina on kutonut kilpailuun tämmöiset mustavalkoiset lapaset Muhokselta. Nämä lapaset neuloin marraskuussa 2020. Olimme koko perhe koronakaranteenissa 2 viikkoa. Paljon muutakin tuli neulottua tuona aikana, mutta tässä yksi tuotos tuolta karanteeniajalta. Lapasten nimi on Metropoli. Olen aina ihaillut New Yorkia ja näissä lapasissa on kaupungin siluetti. On kyllä todella kauniit ja todella lämpimät tuplalangasta. Ja varteen on tehty tuommoista palmikko- tai tuosta kirjoneulosta. Sitten persoonallisissa lapasissa jatkuu. Nämä on tämmöiset pirteän väriset lapaset. Ja nämä on kutonut kilpailuun Anneli Karppinen. Persoonalliset lapaset. Nämä lapaset nimesin nimellä Luonto värien perusteella. Tosi kauniita. Tämä on minusta oikein pehmyttä tämä lanka. Suorastaan semmoista samettista. Sitten Eeva Laurila Muhokselta. Lapaset ovat syntyneet uudelleen puretusta piposta ja kaulaliinasta. Ja ne ovat turvalapaset. Turkoosissa värissä kulkee heijastinlanka. Täällä on tosiaan heijastinlanka seassa. En tiedä näkyykö sinne asti, mutta täällä menee tämän turkoosin langan mukaan. Ulos lähtiessä unohtuu usein heijastin, mutta ei lapaset näillä pakkasilla. Tässä on kyllä hyvä idea ja vinkki, jos ajattelee varsinkin lapsille, kun kuttoo lapasia. Niin laittaa sitä heijastinlankaa sinne sekaan, niin sitten näkyvät tuolla kadulla paremmin. Ja vielä on persoonallisia. Tässä on myös erikoiset. Kokeillaanpa käteen. Hyvin istuu. Täällä on tämmöinen punainen yksityiskohta, sitten vähän eroaa tuolta, pirteempi väri tuolta varresta. Näinkin voi langan loppuja käyttää. Näillä ei ole mitään tarinaa. Olkoot vaikka paikkalapaset. Ehkä tämä kuuluu kategoriaan kokeilumieliset. Ja nämä on kutonut meille Aino Juntunen. Tänä vuonna ei ollut kokeilumielistä kategoriaa, mutta me laitettiin nämä tänne persoonallisiin. Eli nämä on kyllä sen paikan varmasti ansainneet. Kivasti on jämälangat saatu käytettyä. Kiitos näistä, kun lähetit kilpailuun mukaan.
Sitten vielä persoonallisia. Tässä oli kieltämättä aika erikoinen kuvio. Ehkä jopa hieman pelottava. En tiedä mitä olette mieltä. Tämmönen pellelapainen. Tuula Niemelä Muhokselta on kutonut meille tämmöiset persoonalliset lapaset. Nämä on tosi taidokkaasti tehty ja todella lämpimät, koska näissäkin on tuota tuplalanka. Tämmöinen ehkä nuorisoon menevä kuva. Kuva sitten täällä Kämmenselän puolella. Kiitos näistä Tuulalle. Sitten vielä jatkuu persoonalliset. Pirjo Karhumaa on kutonut tämmöiset. Tässä on myös hienosti peukalo tehty tänne tuota tämmöisenä kiilamaisena. Ei ole semmoinen perinteinen aukkopeukalo. Istuu hyvin käteen. Syksyn tullen iltojen hämärryttyä ja viilennettyä tarvitsemme käsineitä ja heijastimia, jotka kyllä tahtoo alkusyksystä varsinkin unohtua. Halusin yhdistää nämä kaksi asiaa ja neuloin heijastuslapaset intialaisella peukalokiilalla. No sieltä tuli se nimitys tälle, tämä oli itselleni hieman outo tekniikka, niin. Eli intialainen peukalokiila. Lankana käytin heijastavaa lankaa ja lisäksi tein lisäheijastimia. Eli täällä on myös tuota tämän langan mukana on heijastinlanka ja sitten täällä on tämmöiset yksittäiset heijastin kankaasta tehdyt tämmöiset sydämet täällä reunassa molemmissa. Nämä mukavasti myös sitten vilkkuu tuolla pimeässä, kun tuota on vaikka lenkillä ja valo niihin osuu. Kiitos Pirjolle näistä. Nämä on tosi kauniit ja turvalliset. Vielä on muutamat persoonalliset. Tässä on tuota noin niin, joo, kudoin vanttut kuin vantun tumput. Lapsen lapsi ajatteli, voisi olla jotain punaista sävyä ja valkoista, talvista ja lumista. Mamma ajatteli, tulee olla lämmintä. Kirjailija toivoi, tee miljoonat tumput. Tuli vanttuut vantun tumppuja mukaillen, on valkoista kuin lumi, lumiaitaa rannekkeissa. Paljon punaista, niin kuin lapsen lapsi väritti. On myös punaiset posket, kuin talven säässä usein. Neuloin molemmat lapaset rinta rinnan, kukin vaihe peräkkäin molempiin lapasiin. Rannekkeet, peukalokiilat, kämmenosat, kärkikavennukset, peukalot ja lopuksi viimeistelyt. Poskipunat piti harjoitella 3 kertaan. Ja nämä upeat persoonalliset lapaset on kutonut Lea Paso Kiimingistä. Ja nämä tais ollakin semmoset, kun katsotaan täältä, niin tosiaan hieman erilaiset kuviot, mutta sitten nämä pystyy kääntämään. Ja täällä sitten sisäpuolella on, eli pystyy pitämään myös samanlaisilla kuvioilla. Eli nämä on kääntölapaset, todella persoonalliset ja hienosti idea toteutettu. Eli voi sitten pitää myös näin. Ja tässä on kiva, kun tarinassa myös kerrottiin, että tosiaan näiden syntyyn on sitten vaikuttanut useampikin asia, miten näistä on sitten tämmöiset tullut. Eli todella hauska idea tässä muillekin vinkiksi. Kiitos Lealle näistä. Näille valitettavasti nyt voitto irronnut. Näitä kyllä pitkään harkittiin, mutta tällä kertaa meni sitten tänne muiden osallistujien joukkoon. Sitten on vielä muutamat persoonalliset tässä, eli tässä on myös todella kaunis kuvio. Sopii muuten minun paidan väriinkin hyvin tämä sävy. Eli nämä on kutonut Anna Huhteliin. Kaapissa sattui olemaan valkoista ja sinistä ja vihreää lankaa. Niistä vain syntyi tällaiset lapaset, jotka ovat juuri sopivat minulle. Kiitos Annalle näistä. Ja näissä on tosiaan vissiin jälkeenpäin sitten kirjattu tuohon tämmöinen kuusen kuva. Ja nämä on kyllä hyvin tämmöiset talviset. Näitä myös päätuomari Kuokko Jokilehto pohti pitkään, että olisiko tässä sitten meidän persoonalliseen kategoriaan yksi finaalikolmikon jäsen, mutta tällä kertaa ei se finaalipaikka irronnut. Mutta kuten olen jo sanonut, niin kaikki olisi voinut palkita todella taitavasti tehtyjä lapasia olette lähettäneet. Sitten on vielä parit tässä ennen kuin voittajat julkistetaan tai finaalikolmikko, eli tässä on tämmöiset oranssia ja tumman harmaata, eli tämä on niin kuin tuplalapainen talon sisällä. Sisällä tosiaan toinen kerros, vaan tämä harmaa on täällä sisällä.
Sisäpuolella ihania syksyisiä värejä saapui kauppaan. Aloin tekemään perinnelapasia, mutta sitten halusin jotain sievää pitsiä. Näin syntyi syksyn lehdet lapaset. Eli syksyn lehdet on näiden nimet. Ja nämä on kutonut Sinikka Backman Utajärveltä. Näillä ei kyllä sormet palelu. Nämä on todella, todella kauniit. Ja tosiaan tämä koristekuvio sitten täällä kämmen selässä niin tuo semmoista kauneutta siihen. Kiitos näistä. Sitten kyllä on yhdet erikoiset, mitkä tuli aika alkuvaiheessa meille muistaakseni kisan mukaan. Ja me ollaan näitä ihasteltu täällä toimistolla. Ja on kyllä superlämpimät. Näillä ei kylmä tule. Ja kuten näette, niin tässä on tämmöinen vähän niin kuin ryijy tässä päällä. Katsotaanpa, nämä on kutonut tähän kisaan meille Eila Poutiainen Utajärveltä. Ja Eila kertoo meille, että olen innokas kutoja. Taitoni rajoittuu kuitenkin pelkkiin sukkiin ja lapasiin, kuvioista puhumattakaan. Viimevuotiseen sukkakisaan en edes yrittänyt mukaan, koska tiedän Oulujokivarren olevan täynnä uskomattomia kädentaitajia. Huokaisin syvään, kun näin, että tänä syksynä kudotaan vuorostaan vanttuita. Siskoni kertoi solmivansa käsin pieniä nukkaryijyjä ja oli siitä innoissaan. Silloin minunkin lamppuni syttyi. Solmin nukkakoristeet tumppuihini, vanttuiden nimeksi tuli Kaamos. Mielikuvitukseni alkoikin heti laukata, millaiset olisivat talvi- tai syksyvanttuut, entä jouluvanttuut. Eila, ehdottomasti jatkossakin, jos me uusia kisoja keksitään ja varmaan ensi talvelle keksitään, niin mukaan vaan osallistumaan. Näitäkin myös hyvin pitkään mietittiin tuossa persoonalliset kategoriassa, että ei kyllä ole vastaavia tullut vastaan, että näissä on kyllä todella persoonallinen ja erikoinen idea. Ja veikkaan, että tuolla kadulla kun kävelee, niin nämä kyllä herättää huomiota. Ja on todella, todella lämpimät. Kiitos Eila näistä, kun lähetit kilpailuun mukaan. Siinä oli meidän persoonalliset lapaset, ainoastaan finaalikolmikkoon enää niistä esittelemättä. Ja ne löytyy täältä. Valinta oli edelleen erittäin vaikea, koska kaikki olisi tehnyt mieli palkita, mutta tässä on finaalikolmikko. Eli persoonallisten lapasten kolmannelle sijalle Vuokko Jokilehto arvioi tällaiset kissalapaset. Täällä on fleece-vuori, eli todella lämpimät. Ne on erikseen tehty fleece-kintas tänne sisäpuolelle. Ja nämä on kutonut kolmannelle sijalle tulleet persoonalliset lapaset Marja-Terttu Tolonen. Ja hän kertoo, että nämä on hieman ohuemmasta langasta ja siksi tein vuoren fleesestä. Ja ohje on lumikarmitsan. Vuokko ihastui näissä on erityisesti tähän väritykseen ja myöskin tähän hyvin taitavaan kudontaan. Eli nämä on todella tasaisesti kudottu ja nämä on tämmöiset, tosiaan keltaista hän sanoi, että vähemmän näkee suomalaisissa lapasissa. Niin hän ihastui siihen ja myöskin tosiaan tähän persoonallisuuteen sitten myöskin tässä toteutuksessa sekä varren että sitten sisustan osalta. Eli tässä on kolmossijalle tulleet persoonalliset lapaset. Onnea Marja Tertulle. Toiselle sijalle persoonallisissa tulivat nämä taideteokset. Ja nämäkin pitää heti esitellä. Eli täällä on huovutettu tämä päällykintas. Ja sitten täällä sisäpuolella on vielä tämmöinen kynsikäs erikseen. Ja luetaanpas, kuka nämä on meille tehnyt tähän kilpailuun. Persoonalliset lapaset. Pilkkiän vanttuut. Huovutettu Pelson Lampolan hahtuva langasta, sisällä kynsikkäät. Lapasia ja kynsikkäitä voi käyttää myös erikseen. Näitä lapasia voisi kutsua turvakoiksi, jota sanaa harvoin kuulee nykyään käytettävän. Kynsikkäiden leveän palmikon ohje on vanhasta Novita-lehdestä Slipoveri-ohjeesta. Ja nämä hopeasialle tulleet persoonalliset lapaset on kutonut Vappu Vaara Tikkakoskelta. Eli Vappu oli tuolla meidän sormikaspuolella voittajana, sitten tuli hopeasia tässä persoonallisissa lapasissa. Onnea Vapulle siitä. Ja nämä on tosiaan todella lämpimät, että voisin kuvitella, jos sinne pilkkimään lähtee tai mihin tahansa ulkoilemaan, niin jos ensin tarkenee näillä, niin sitten jos tulee kylmä vetäsee tähän päälle tämän kilttaan, niin ei palele. Laitetaan tuo tuonne sisälle, niin ei eksy siitä. Ja sitten persoonallisten lapasten ehdoton voittaja. Heti osui tuomarimme
silmään ja se oli melkein rakkautta ensisilmäyksellä. Eli jos saan esitellä, niin tässä on ne persoonallisimmat lapaset, mitkä tämän vuoden kilpailuun saatiin. Ja tarina kertoo. Unelmarukkaset. Halusin kutoa lämpimät huovutetut vanttuut. En osannut päättää väriä enkä kuviota, joten tein harmaat ja ajattelin, että koristelen valmiina jotenkin. Vanttuita kutoessa tuli ajatus kokeilla koristelussa ensimmäisen kerran neulahuovutusta. Aihe oli kissa ihmisenä helppo. Teinpä siis nämä rukkaset nuorimmasta kissastani Unelmasta. Siis nyt korjataan, että näitä ei ole tehty Unelman karvoista näitä lapasia, mutta hän on ollut sitten mallina tässä. Mukana on myös kuva Unelmasta ja nämä voittajalapaset on kutonut Meeri Murto. Ja täällä on tosiaan kuva sitten lapasten mallista, eli ovat kyllä näköiset. Eli tässä on tosiaan, Meri on kutonut ensin lapasen ja sitten hän on neulahuovuttanut nämä kissan päät ja sitten yhdistänyt ne tähän. Ja Vuokko Jokilehto on erityisesti ihastu tähän kokonaisuuteen, eli nimenomaan neulahuovutus on tekniikkana omanlaisensa ja hän piti tätä erittäin taidokkaasti tehtynä ja vielä kaikki nämä, ei partakarvat, mutta kaulakarvat täällä hahtuvat kivasti hoksattu tähän mukaan ja myöskin tosiaan todella lämpimät. Eli nämä on myöskin käytössä varmasti semmoset, että herättävät sekä huomiota, mutta pitävät myös sormet lämpimänä. Eli oikein paljon onnea Meerille voitosta persoonalliset lapaset kategoriassa. Sitten on jäljellä perinteiset. Näitä tulikin eniten, kuten Pinosta huomaatte. Ja lähdetäänpä käymään näitä täältä läpi. Tässä on ensin samalta kutojaltaan useammat. Issakainen Marja-Leena. Ja minä muistelisin, että Marja-Leena osallistui myös meidän villasukkakisaan viime vuonna. Eli sinulla on ihan omanlainen käden jälki. Nämä on todella kauniita. Tässä on, eli oli neljät yhteensä. Täällä on kynsikkää. Sitten on myöskin lapasia useammanlaiset. Täällä on ehkä, tässä on myös tämmöinen vähän kirjotyylillä, tai tämä väritys on tämmöinen ruskaisempi, mutta nämä on aivan erityisen hauskat. Näissä on myös värit. Värit on persoonalliset ja mukavasti istuu käteen, kun on tuo kärki tuolla on tuommoinen sormen myötäinen. Eli tosiaan kiitos Marja-Leenalle näistä. Tällä kertaa ei voitto irronnut, mutta selvästikin olet hyvin tuottelias kutoja. Kiitos näistä. Sitten täällä on seuraavana. Jonkin verran oli tämmöistä, kun puhutaan perinteisestä lapasesta, niin kuin tuomari Vuokko Jokilehtokin sanoi, että perinteinenhän voi olla meille jokaiselle vähän erilainen. Eli ehkä vähän riippuen meidän iästä ja siitä, että minkälaisia lapasia on totuttu näkemään tai ehkä kutomaan tai minkälaisia lapasia siellä omassa vaikutuspiirissä on tehty ja minkälaisia on ollut esimerkiksi lapsuudessa, niin se voi se perinteinen sieltä sitten kummuta jokaiselle vähän eri tavalla. Mutta jos ajatellaan tämmöisiä suomalaisia perinteitä, niin tässä on hyvin, hyvin perinteinen malli, mitä tuli jonkun verran. Ja nämä on Seija Jutila Oulusta lähettänyt meille tähän kilpailuun. Ja hän kertoo, että tämä on hanskalapainen. Ensimmäiset lapaset olen neulonut isälleni koulutyttönä 60-luvulla joululahjaksi. Tällaisia käytettiin nahkahanskojen eli rukkasten sisässä ulkotöissä talvella. Ne olivat neulottu aidosta villasta ja värjäämättömät. Eli näitä tosiaan tämmöisiä rukkaslapasia tai kintaslapasia, näitä on jonkun verran täällä lisää myös kilpailussa mukana. Eli nämä on kyllä hyvin perinteiset. Tällä kertaa ei voitto näillä tullut, mutta kyllä edustavat sitä perinteistä lapasta parhaimmillaan ja todella tasasta kädenjälkeä. Tässä on sitten myös perinteiset lapaset sarjaan. Hauskan näköinen. Katsotaanpas, mitä Viitalon Aino meille kertoo, joka nämä on kutonut. Nämä lapaset ovat syntyneet villapaidasta jääneestä nallelangasta ja oma värjäämästä puhtaasta villasta olevasta langasta. Taisi olla krappia ja jotain muutakin väriparassa. Se lanka vaan epäonnistui ja huovuttui. Taisi olla liikaa lämpöä. Lapaset ovat pitkät kuin nälkävuosi, mutta kun käteen laitan, niin ovat just passelit. Ja hieman huokunut lanka lisää lämpöä. Olet aina ihan oikeassa ja pitää näyttää, että
että kun tämän käteen laittaa, niin tämä kyllä sopii aivan täydellisesti, eikä ranne palellu. Voin ainoa kertoa, että elämäni ensimmäiset lapaset, jotka itse kudoin ollessani peruskoulussa, niin oli myös tämmöiset pitkätkö nälkävuosi, että varmaan siksi minä ihastuin näihin aivan erityisesti. Nämä on todella kauniita, värit on todella, todella upeat ja lämpimät. Kiitos Ainolle näistä. Ei se aina se malli tarvitse olla sellainen klassinen, vaan sehän sanoo, että se istuu käteen sopivasti. Sitten on tässä myös tämmöiset tuplalangalla, eli lämpöiset, todella lämpöiset, kokeilupa käteen. Tässä on myös kivat värit, tämmöinen harmaan, luonnonharmaa, ja sitten on tämmöinen tumman sininen, ja nämä on kutonut Raili Heinola Muhokselta. Ja istuu todella, todella kauniisti kyllä käteen, just eikä melkein. Sitten oli tällä perinteiset kategoriassa oli kahdet, nämä Kainuun lapaset taisi olla tämän mallin nimi. Kyllä. Eli tässä on tämmöisellä sinioranssi vähän tämmöisillä syksyisillä väreillä on kutonut Mare-Terttu Tolonen. Koska sukujuuret ovat Kainuussa, tein hieman muunnellen Kainuun lapaset. Ovat ilman vuortakin lämpimät. Eli tosiaan tämä Kainuun malli on tämmöinen hyvin hyvin perinteinen ja käytetty malli, todella kaunis. Ja niin kuin Jokilehdon Vuokkokin sanoi, että nämä voisi kyllä palkita perinteiset sarjassa, mutta tämä on semmoinen malli, mitä hänen tietojen mukaan aika paljon kilpailussa käytetään, niin siksi nämä ei nyt tullut voittajakolmikon joukkoon, mutta todella kauniit ja taitavasti tehdyt. Toiset on vähän eri värimaailmalla ja nämä on meille kutonut tähän kilpailuun Marika Jokela Oulusta. Kudoin Kainuun maakuntamallin mukaiset lapaset äidille lahjaksi, kun hän on syntyisin Kainuusta. Nämä on kyllä todella kauniit, molemmat versiot ja värit. Kiitos näistä. Ja ehdottomasti olisivat voiton ansainneet niin kuin kaikki muutkin, mutta kun kaikkia ei voi palkita, niin sitten on mentävä seuraaviin. Sitten on, tässä on myös ihan kivan väriset ja kiva malli. Täällä on tämä ranneosa on tämmöinen vähän niin kuin leveämpi ja sitten tehty kivasti tuo värien vaihtelu tuohon tuommoiseksi raidaksi. Ja nämä on kutonut meille Anneli Karppinen Muhokselta. Nämä lapaset ovat kuin kukkaketo. Kudon lastenlapsilleni jouluksi kuvioita pienentämällä näitä lapasia lahjaksi. Ja nämä on menossa sitten hyvän tekeväisyyteen. Kiitos Annelille. Me etsitään näille sitten saaja tämän kisan jälkeen. Ja nämäkin on takuulla lämpimät. Sitten on vielä muutamia. Tässä on myös todella, todella hieno tämä kuvio. Ja värit on ainakin minun mieleen. Tykkään tämmöisestä kanervan väristä, eli violettia ja valkoista. Nämä on myös hyvin lämpimät, kun nämä on tuplalangalla kudottu. Ja katsotaan, nämä on meille tehnyt kilpailuun Eira Hihnala Muhokselta. Ihana anoppini kutoi hunajakennon lapasia 40 vuotta sitten. Viime talvena innostuin kokeilemaan itsekin, miten onnistuu. Tässä tulos. Nämä on kyllä todella hienosti onnistunut. Kannattaa kokeilla uusia malleja jatkossakin. Jatkossakin, kun näin hienot tulee. Kiitos noista. Sitten tässä on hyvin tämä hyvin perinteinen lapasen kirjoittu kuvio, mihin myöskin Vuokko Jokilehto kiinnitti huomiota, että jos puhutaan suomalaisesta perinteisestä lapasesta, niin tässä aletaan ollen aika lailla sen äärellä. Ja nämä meille on tähän kilpailuun kutonut Kaisa Pekkala Kempeleestä. Lapaset olen tehnyt 100-prosenttisesta villalangasta. Harrastan neulomista aina kuin aika riittää. Ehdottomasti kannattaa harrastaa, kun näin kauniita lopputuloksia syntyy ja on lämpimät, kun on tuplalanka. Sitten vielä perinteisissä mukavat väriset, vaaleanpunaista ja tämmöistä, olisiko tämä vähän violetin sinistä. Nämä myös, kun on tuplalangalla, niin on lämpimät. Ja nämä on kutonut meille Raili Poutiainen, äidiltä peritty malli. Ja nämä saa myös antaa hyvän tekeväisyyteen. Kiitos Railille näistä. Etitään näille sitten joululla saaja. Oho, nyt tippuu joku paperi meille. Ei mene sekaisin. Eli tässä on sitten
tuonut kilpailuun perinteisellä mallilla lapaset kirstihappo. Ja näihin myös tuomari Vuokko Jokilehto kiinnitti huomiota, että hyvin tämmöinen perinteinen ja tyypillinen suomalainen malli ja myöskin tämä väritys, hän muisteli, että hyvin pitkälti 70-luvulla on ollut tämän tyyppistä väritystä, eli hänkin tunnisti sieltä ajalta tätä mallia ja tyyliä. Ja todella lämpimät, taitavasti tehdyt. Kiitos noista. Sitten taitaa olla lisää näitä perinteistä mallia olevia tämmöisiä kintaslapaasia. Nämä on kutonut meille Aino Juntunen tähän kilpailuun ja Aino kertoo, että edesmennyt äitini teki näitä kintaslapaasia. Opin silloin teini-ikäisenä näitä tekemään. Sillä erotuksella, että äiti kehräsi itse langat. Nämä on tehty seiskaveikasta. Taisipa äitini tehdä näitä naapurin miehille, jotka käyttivät kintaassa. Saatiinpa näitä joskus joulun aikaan lahjaksi paketissakin. Tässä on kyllä ollaan hyvin pitkälti perinteiden äärellä ja todella tasaisella kädenjäljellä tehty nämä. Kiitos näistä Ainolle, kun lähetit kilpailuun. Ja mennään vielä täällä Savotta-kintas. Malleissa, eli tämä on minun käteen hieman iso. Tämä on kiva tämmöinen houkutettu pallokin ja tässä on hieman tätä koristeltua reunaa. Ja nämä on meille tähän kisaan lähettänyt Tuuli Haata ja Enkenberg Ahmakselta. Ja Savotta vanttuut. Villa on erinomainen ja monipuolinen käsityömateriaali. Yksi sen ylivertainen ominaisuus on huokuminen. Joskus sitä yritetään välttää, joskus päinvastoin hyödyntää. Nämä savottavanttuut olen neulonut kahdesta hahtuvasäikeestä, harmaa ja valkoinen, aivan tavallisten vanttuiden tapaan, mutta jättiläiskokoisiksi. Sitten laitoin sisälle suojamuovin estämään yhteen huopumista ja huovutuksen tein lämpimän veden, saippuan ja muokkaamisen avulla. Savottavanttuut huovutin käsin, pesukonettakin voi käyttää. Kuivumisen jälkeen villalangalla ompelemani koriste vanttuun suussa on tärkeä. Isäntä löytää vanttuunsa helposti savottakämpän uunin päältä monien muiden joukosta. Tunnistin on myös vanttuun suussa oleva pallo, jonka tein neulotun vanttuun päättelystä jääneistä langanpätkistä. Ja nämä tosiaan on Tuulikki sitten lähettänyt meille tähän perinteiset vanttuut kategoriaan. Ja perinteiset nämä kyllä on. Ja nämä myös herätti ihastusta meillä tuolla arvioinnissa. Nämä on todella lämpimät. Ei tule savottahommissa kylmä. Kiitos näistä. Sitten perinteiset lapaset sarjassa on Perttusen Ailin kutomat Utajärveltä lähetetty tai tuotu meille tänne kilpailuun koululaisen vanttuut. Kuviolanka itse sipulinkuorilla värjättyä lankaa vanhoista lankavarastoista. Aikaa on ja aikaa on mennyt kutoessa liian vähän tulosta. Minä olen kyllä eri mieltä, nämä on todella hienot ja pirteät, jos nämä on vielä koululaisen käteen, niin nämä varmasti on semmoiset mieluisat. Tosi kauniit. Ja tosiaan tämä sipulinkuorilla värjätty lanka, sitä oli myös niissä yksissä kynsikkäissä, niin on kyllä tosi kauniin väristä, että ei varmaan kaupusta löydy ihan tämän verkasta väriä. Kiitos näistä. Ja vielä mennään täällä kintasvanttuiden kategoriassa. Näitä tosiaan oli muutamia ja tällä kertaa ei voittajakolmikkoon kintasvanttuita tullut valituksi, mutta näitä kyllä ihasteltiin, koska nämä on sitä perinnettä parhaimmillaan. Nämä on kutonut tämmöisellä vihreällä varren koristeella Terttu Karjalainen Konttajärveltä. Olen 74-vuotias ja olen neulonut näitä Lapin miehen kintasvanttuita jo ennen kansakouluun lähtöä. Eli kohta 70 vuotta. Ja kysyntää on vieläkin. Takuulla. Ja nämä on aina tarpeen, kun niissä hommissa ollaan, niin pitää lämpimänä. Kiitos Tertulle näistä. Ja nämä menee myös lahjoitukseen. Mieltä ettei joku savottamies niille, kuka ne tarvii. Sitten myöskin perinteiset kategorian lähetettiin tämmöiset. Nyt oli aika vähän itse asiassa vaaleanpunaista ja tämmöisiä
tämmöisiä pinkkejä värejä, mitä taisi olla meillä villasukkakisassa vähän enemmän, niin tässä on tämmöinen piristysruiske, eli Terttu Kämäräinen Muhokselta perinteiset lapaset sarjan on lähettänyt tämmöiset taidokkaasti kudotut lapaset. Kiitos näistä. Väriläiskä. Tässä on myös toinen väriläiskä heti perään, eli jouluisen punainen. Sisko Kylmäoja Ahmakselta on kutonut tämmöisellä mukavalla kuviolla tämmöiset oikein lämpimän näköiset vanttuut. Kiitos näistä. Näissä on myös tämä suuaukko on tosi kaunis, kun on tämmöinen pitsinen reuna. Taitaa olla 7 veljestä, on sen oloinen lanka, että pysyy lämpimänä kädet. Sitten perinteiset sarjassa. Tässä oli yksi lapanen, mitä pitkään mietittiin, että olisiko finaalikolmikossa. Sitten kuitenkin karsiutui pois, eli kokeillaanpa tuosta käteen. Mä olikin sidottu tuolta sillä lailla, että ei pysty pistämään. Tuossa on tuonne joutsen kuvio varmaan näkyy, kun laittaa tuosta tuon toisen tuota näkymään tuon kämmenselän puolen. Eli perinteiset lapaset sarjan on kutonut Eeva Laurila Muhokselta. Joutsen lapaset kudoin kesään muistellen ja Mökkijärven uskollisia upeita joutsenia. Erityisesti mielessä oli viime kesän yksinäinen urosjoutsen, joka huhuili yksinäisenä naarastaan. Minne lie joutunut? Mietin, josko hän löytäisi ensi kesäksi kumppanin. Tämä on kyllä myös todella taitavasti tehty. Kuvio on todella kaunis ja värimaailma. Sitten on vielä muutamat ennen kuin esitellään toi finaalikolmikko tuolta. Eli tässä oli myös vähän tämmöistä hempeätä pinkin sävyä kilpailuun, eli vaaleanpunasta ja valkosta. Ja nämä on kutonut Mari Vatjus Muhokselta. Neuloin perinteiset lapaset marimekkotekstille. Tuo marimekkoteksti on niin kiva ja kiva neula. Lapaset valmistuivat kuin itsekseen. Olen tehnyt myös villasukkia kyseisellä kuosilla. Vaaleanpunainen on minun väri, siksi lapaset ovat tuon väriset. Ja nämä on kyllä ihanat kerta kaikkiaan. Mukava tämmöinen väriläiskä myös tänne kilpailuun. Kiitos noista Marille. Sitten tässä on myös hyvin perinteisen mallinen ja myöskin värit on todella kauniita. Eli tässä on tämmöinen vähän sammaleen vihreä ja valkoinen yhdistettynä. Sitten kun täällä on tätä tuplalankaa, niin on lämpimät. Ja nämä meille on kutonut tähän kilpailuun Eeva Lehtola. Ja Eeva kertoo meille näin. Lapsuuden aikaa muistellen. 1940- ja 50-luvulla oli pulaa kaikesta, myös villoista, joista äiti kehräsi harmaata lankaa. Muistan, miten kauniisti sormet liikkuivat kutimessa, kun hän neuloi isälle kinttaiden sisälle lämpimän harmaat savottavanttuut. Mielellään kaksikin paria, jos lankaa piisasi. Heitä ja menneitä muistellen kudoin vuosikymmeniä sitten edesmenneelle isälle pyhäisemmät savottavanttuut kiitokseksi turvallisesta lapsuudesta. Malli tuli kutoessa ja mielestäni niistä tuli isäni näköiset. Nämä on kyllä todella upeat. Kiitos Eeva näistä ja kiitos tästä tarinasta. Sitten tässä on yhdet lapaset perinteisestä kategoriasta, jota myös pitkään finaalikolmikko pöydällä pyöriteltiin, että olisivatko nämä siinä vai eivätkö nämä olisi, ja tällä kertaa karsiutuivat. Mutta kerrotaanpas näistä tarinaa, eli nämä on kutonut Anna Nilosaari Muhokselta. Lapaset on tehty 100-prosenttisesta villasta. Ja Annalta oli myös muissa kategorioissa oli myös noita lapasia mukana, eli nämä on todella taitavasti tehty ja näkee, että on kudottu ennenkin. Kiitos näistä, Anna, kun lähetit kilpailun mukaan. Sitten ennen kuin voittaja julkistetaan, niin tässä on vielä, nämä oli myös pitkään finaalipöydässä pyörivät, että olisivatko siinä kolmikossa mukana. Ja kuten olen sanonut, kaikki olisi tehnyt mieli palkita myös nämä. Nämä on todella kauniit. Tässä on myös tuplalanka mustaa ja tämmöistä oranssia. Ja nämä on kutonut Vappuvaara Tikkakoskelta. Veriseitikillä värjättyä nallelankaa ja mustaa nallea.
Eeva Haaviston vuonna 1953 julkaistussa 100 suomalaista kuviokudin mallia kirjassa malli numero 89, Rovaniemen lapaset. On kestosuosikki lapasmallien joukossa muutamin omin muutoksin. Reunakuviota olen piirtänyt hieman selkeämmäksi. Kämmen puoli on oman mielen mukainen. Aloituksessa kierreneuletta ilman resoria. Vappu tosiaan osallistui viime vuonna villasukkakisaan ja nyt sitten osallistui tähän meidän lapaskisaan myös näihin eri kategorioihin. Ja näkee kyllä, että Vappu on ennenkin kutonut, että puikot pysyy käsissään, on todella taidokkaasti tehty. Tällä kertaa ei valitettavasti voitto näillä tullut, mutta olisi kyllä tehnyt mieli palkita myös nämä. Ja sitten viimeisen kategorian voittajat. Tai finaalikolmikko plus voittaja. Kolmannelle sijalle Huokko Jokilehto arvioi nämä perinteiset lapaset. Laitan käteen, niin näette, näissä on tämmönen, tässä on tosi kaunis tämmönen pitsinen reuna. Ja sitten näissä on myöskin tämmönen pitsinen kuvio, tämmönen reikäkuvio tässä kämmen selässä. Ja nämä on kutonut kolmannelle sijalle tulleet perinteiset lapaset Anja Lappalainen Muhokselta. Ja hän kertoo näin. Neuloin tällaiset lapaset, koska löysin kauniin kuvioneulen malli. Näitä voisi nimittää kirkkolapasiksi, niin kuin ennen vanhan naisilla on ollut käsissään Jumalan palvelukseen mennessä. Nätimmät lapaset kuin arkena. Nämä on todella kauniit. Ja ehkä juuri tähän käyttötarkoitukseen, mitä on kutoja ajatellut, koska näistä voi ehkä tuuli mennä vähän läpi näistä reilistä sitten, jos on kylmä ilma, mutta onhan nämä kauniit. Eli tässä tosiaan kolmas sija. Meni Anjalle tässä perinteiset lapaset kilpailussa. Onnea siitä. Sitten toiselle sijalle, niin vaikea kuin tämä valinta olikin, että kuka voittaisi. Toiselle sijalle tulivat nämä perinteiset lapaset. Ja nämä lapaset on meille tähän kilpailuun kutonut Helena Kuukasjärvi Muhokselta. Ja hän kertoo, että kudoin nämä äidilleni lahjaksi. Täällä on ihan täällä tuota reunaa myöten on todella kauniisti kirjaneelle kuvio ja myöskin tämmöiset hyvin sopusointuiset värit ja tämmöinen hyvin, jos ajatellaan, niin perinnelapasen mallilla toteutettu. Kiitos näistä Helenalle ja tosiaan toinen sija nyt sitten näillä tässä kilpailussa irtosi. Ja sitten voittaja. Perinteiset lapaset sarjan voittajalapanen on tässä. Tämmönen, ehkä vähän, tämäkin passaa minun paidan väriin hyvin. Tämmönen vähän tämmönen veden vihreä. Vai menisikö tämä vähän turkoosin sävyyn? Ja luetaanpas tarina, mikä näihin liittyy ja kuka nämä on. Eli nämä perinteiset lapaset sarjan voittaja lapaset on kutonut meille Tiina Lyttinen Vaalasta. Onnea Tiina. Ja Tiina kertoo näistä lapasista näin. Tässä neulomani lapaset kudon vanttuut juttuun perinteiset lapaset sarjaan. Artesaani opintojeni aikana olin harjoittelussa Virossa pienessä neuleyrityksessä, jossa neulottiin perinteisiä villaisia kirjaneulekäsineitä. Harjoittelun aikana pääsin tutustumaan myös lammastilalle, jossa villa kerittiin, pestiin ja käsiteltiin kehräämistä varten, sekä pariskunnan luona, jotka värjäsivät nuo ohuet villalangat autotallissaan värikkäiksi vyyhdeiksi. Harjoittelusta palasin kotiin rinkkapullollaan ihania lankoja koko värikirjon kerran. Keväällä seuraavaa neuleprojektia miettiessäni muistin nuo virolaiset langat ja ajattelin, että juhannukseksi olisi kiva saada uudet lapaset. Kukkiva suopursumetsä sinisellä pohjalla olisi sopiva kuvio keskikesän vanttuisiin. Kuvio on niin ikään perinteistä virolaista perua. Juhannus olikin lämmin, harvinaisen lämmin. Ei tarvinnut lapasia eikä muitakaan villavaatteita, mutta talvipakkasella lapaset ovat lämmittäneet sormien lisäksi mieltä. Ja nämä on tosiaan Lyttisen Tiina Vaalasta kutonut. Ja mietittiin tuossa tuomariston kanssa ja Jokilehdon Huokon kanssa, että nämä nyt ei ole, kun näissä on tämä tarina liittyen virolaisiin perinteisiin, niin tämä ei ole aivan siinä mielessä perinteinen suomalainen lapanen, mutta onhan tämä malli ja ylipäätään lapasen tarina hyvin perinteinen, siksi oli tässä
voittajalapas, että nämä on todella taitavasti kudottu ja tasaista jälkeä ja näkee kyllä, että on taito hyppysissä näiden kutojalla, eli Lyttisen Tiinalla. Tässä oli meidän tämän talven lapas kautta vantuskisan vuotokset. Kiitos edelleen kaikille, ketkä osallistuitte tähän kilpailuun. Näitä on ollut todella ihana ihastella täällä meidän toimituksessa sitä myötä, kun näitä on meille tullut sekä on tuotu että postipaketteja lähetetty. Ja nämä on herättänyt sillä lailla ihastusta kyllä kaikissa, ketä tässä on käynyt, että kuinka taitavia kädentaitajia onkaan ja kuinka tosiaan pystyy erilaisia malleja ja ideoita hyödyntämään. Ollaan jo mietitty vähän, että mitä ensi talvena keksitään. Kevättalvellekin olisi mukava joku kisa laittaa pystyyn, mutta ehkä me odotetaan sinne ensi vuoden alkutalven puolelle. Ja vähän on ollut mielessä, että jos kudottaisiin seuraavaksi pipoja tai kaulahuiveja. Mutta mietitään vielä sitä. Voi pistää jo vähän ideaa korvan taakse hautumaan, että jos tulisi tämmöinen pipo kautta kaulahuivi kilpailu, niin syntyisikö sinne sitten uusia ideoita. Kiitos oikein paljon. Ja oikein hyvää joulua kaikille!